No niin, kuvauspäivä kakkoseen. Lähdetään menemään. Mä odotan, että mulle tulee kyyti tulee hakemaan, mutta nyt on aika moinen tää ääni tässä aamulla. Tää toivon mukaan kuuluu sinne hyvin, mutta tosiaan kuvauspäivä kaksi eränne tuon Pietrilogian osalta, niin siis muille on kuvauspäiviä tullut vähän enemmän, mutta mulla tää on toinen päivä ja tänään saadaan ainakin murjottaa pöydän ääressä koko päivä ja katsotaan mitä muuta tänään sitten vielä kuvataan, mutta materiaalia tästä päivästäkin tulee tähän sitten seuraavaksi. No sit se toinen päivä sit lähtee sit maskiin vaan sit suoraan, niin pääsee sitten. Löytyy kun maanantain kuvat, mulla oli aika tummat oli noin silmäalustat, mutta toisaalta se taas kotiin tuli vielä, kun mä en kauhean hyvin saanut, niin mulla oli ihan jäätä kajalit tänne alle vielä. Joo. Ei oo enää kuitenkin. Ei oo enää joo, kyllä ne sit pesu suihkus lähti, kun pääs suihkuja pesi. Niin. Joo. Se on niin vanha pohja vaan. Joo, on vanha pohja joo. Näytti se, että sopivat kootit. Mä jollekin pikkuskidille linjaa tuossa jotain höpisi jostain, että kyllä se lumi sieltä jostain tulee, ja sitten kotoa huomasi, että ei elämättä. Mä olin silmä alussa, että aika tummat oli vielä. Onko toi sun? Ei, se on varmaan se. Sami otti äsken. Se on varmaan Sami. Eikö Sami otti äsken jommakumman mielestä? Kyllä me tällä tarjotaan. Eipä sitä fööniä ole pitkään aikaan tullut käytettyäkään mikään muuhun kuin tämän maskin laittamiseen. Se on sulatettua pois ja se taisi olla kiinni se tuohon noin. Mutta siinä se menee. Jos voitte jo, voitte mennä istumaan jo pöytään, tulee saman tien niin kuin jo testi. Joo. Nyt toki näyttää hyvät, että sun k***i siinä on selvittänyt vielä ne tietää. Että kun mun pitää sen jälkeen saada se kamera, niin mun pitää laskeutua sieltä. Niin joo, totta kai se. Joo, se on järkevän. Tää on oikeastaan melkein parempi kuin tää on. Eli kun tää on just kyllä se tästä menee pian tästä päivä osuus sitten tätä kuvaamaan. Muutama tunti odotellessa, mutta sitä se on. Hohuja! Sinänsä on mun kuvauspäivä kakson ohitse ja sitten on pari päivää lomaa ja sunnuntaina on sitten mun replat ja muuta vastaavaa tässä kuussa ja vähän näkee, että minkä näköinen tämä maski on. Mä oon menossa työpaikan bileisin tämän jälkeen. Mä käyn kotona, käydään suuhkussa, mutta tosiaan juu Rymättylän Kunstenniemellä tämän näköisessä maisemissa tosiaan tää päivä kuvattiin ja kyllä se ihan hyvin tääkin päivä meni, että ei, kai sen ihmeempää, se on seuraavaan kertaan. Jee, kyllä.